tosiaan kun tämä aikataulu on, on, nyt itselläkin aika tiukka, niin Mulla olisi tässä nyt ollut valmiskin puhetteille puhuttavaksi, mutta mä ajattelin, että mä kerron teille nyt mieluummin tästä lapsia ja perhepoliittisesta kärkihankkeesta, mitä hallitus on nyt viemässä eteenpäin. Se niin sanotusti äh, ei ole omalla, siis se on vastuulla, koska tämä koko meidän HYTE-kärkihankekokonaisuus on mun vastuulla, mutta päävastuuministeri on ministeri Rehula tässä sillä tavalla tämän kokonaisuuden hallinnassa, mutta kun erinäisistä syistä, niin itselläni on nämä tietyt intohimot tähän, tähän lapsia ja perhe- ja nuorisopolitiikkaan, niin, niin tämän oman aikaisemman työkokemukseni kautta ja ja muutenkin olen siitä aiheesta ollut, ollut hyvin syvästi kiinnostunut, niin sen takia tietysti olen tosi mielenkiinnolla tätä kärkihankkeen etenemistä seurannut, ja sitten sillä tavalla toivon, että me saadaan siitä se, mitä me sillä tavoitellaan. Eli tosiaan nämä kärki, mä en nyt niitä kärkihankkeja sillä tavalla sitä lähde teille turhaan tässä aina avaamaan te tiedätte mistä niissä kärkihankkeissa varmasti on kysymys. Eli kysymys on muutosohjelmista, jolla me pyrimme nyt sitten pysyvään muutokseen. Ja nimenomaan tämän lapsi-, lapsi ja tota perhepoliittisen tämän muutosohjelman tavoitehan on nyt se, että me nimenomaan, Lähdetään siitä ajattelusta nyt ensinnäkin, että tämä pirstaleinen järjestelmä vihdoin ja viimein saadaan kasattua toimivaksi kokonaisuudeksi. Ja se, että tuossa nyt kun katselin tosiaan tota, tätä tämän päivän teidän ohjelmaakin, niin Täällä on hyvin paljon juuri, kun puhutaan esimerkiksi juuri näistä lasten, lasten kodin ulkopuolisista sijoituksista ja muusta, niin ne nivoutuu hyvin vahvasti kaikki siihen, siihen meidän kärkihankkeen sisältöön. Ja tämä, tämä teidän päivän, päivän, teema ja nimenomaan juuri tämä, että te puhutte täällä tänään näistä palvelu, palvelujärjestelmistä ja puhutte siitä, että minkälaisia erilaisia polkuja siellä on ja puhutte ehkä varmaan lainsäädännöstäkin täällä ja asiakkaiden kohtaamisesta ja kaikista näistä haasteista, mitä siellä lastensuojelussa sitten kohdataan. Ja nyt tällaisella te olette parempia ammattilaisia, joka ikinen varmasti näistä asioista sillä tavalla ja kertomaan ja puhumaan kuin minä, mutta sanotaan, että semmoinen oma mututuntuma on ainakin yksi, on tämä meidän lainsäädännön haasteellisuus, että se alkaa olla jo semmoinen... Vyyhti, että siellä on aika monen lastensuojelun ammattilaisen hyvin vaikea toimia, on sitten kunnan toimija tai on sitten edustaa järjestöä tai on sitten yksityisellä, että on se, on se toimintakonteksti mikä tahansa, niin meidän lainsäädäntö on tosi haastava. Siellä on tarkoitettu hyviä asioita, Mä olen ihan varma siitä, mutta se, että silloin kun lainsäädäntöä rakennetaan niin, että sitä aina paikataan jonkun tietyn ongelman kohdalla, niin se kokonaiskuva jää silloin aika heiveröiseksi. Ja silloin meillä on tämmöinen tilanne, että me joudutaan väkisinkin käymään tämä koko lasten, lastenkin suojelua koskeva lainsäädäntö läpi. Ja nimenomaan siitä lähtökohdasta, että me pystymme vapauttamaan ne resurssit sieltä siihen aitoon asiakastyöhön, ei siihen, että siellä on se byrokratia, siellä on tilastoinnit, siellä on tämä jatkuva seuranta, on jatkuva tämmöinen tietty ö, aikataulutushaaste, mistä ainakin ammattilaiset viestii tosi paljon, että he kokevat sen epämielekkäänä. Eli se, että se, se, kohtaaminen asiakkaiden ja perheiden kanssa jää liian, liian vajavaiseksi ja silloin sitten tietysti tulee se, että ei välttämättä löydetä niitä yksilöllisiä polkuja näille asiakkaille ja perheille, että mitä ne perheet tarvitsevat. No toinen asia on sitten tietenkin tämä varhainen puuttuminen ja se ennaltaehkäisy, Miten siihen nyt sitten päästään? Sitähän on varmasti, te olette täällä THLssä ja monet muut ammattilaiset miettinyt, että kuinka se saadaan käännettyä. Jossain vaiheessa on mietitty juuri tätä, että olisiko sitten, että kun me pohditaan tietenkin, no tietenkin se, että nyt kun tähän tulee nivoutumaan väistämättä sote-uudistukseen hyvin tiukasti, että tätä ei missään tapauksessa tätä Tätäkään kärkihanketta ei voi erottaa sieltä sote koska siinä ei ole minkäänlaista tolkkua, että me tehdään iso sosiaali- ja terveydenhuollon järjestelmä, palvelujärjestelmän muutos, me tehdään rahoitusmuutos ja sitten me jätetään jotain irrallisia osioita, jotka ei nivoudu siihen sisään. Että ilman muuta se on, se on selvä asia, että, että sote-uudistukseen tämä nivotaan ja se, että miten sitten... Öö, Saadaan sitä varhaista puuttumista ja ennaltaehkäisyä nimenomaan lisättyä, niin se vaatii äärettömän toimivia palveluketjuja. Ja mikä siihen nyt on tämä, onko se taikasana, en tiedä, mutta integraatio. Eli sosiaali- ja terveydenhuollon nämä eri järjestelmät on pakko niin sanotusti integroida. Ja te, että nyt kyllä tiedätte, mistä siinäkin on kysymys, niin sitäkään mun ei teille tarvi, teille tarvi lähteä sitten avaamaan. Ja oikeastaan niin tästä sen verran vielä sanon, että, tämä, että meillähän nyt on hallituksessa ihan selkeä tavoite siinä, että me lähdetään purkamaan sitä lainsäädäntöä, lähdemme purkamaan sitä normitusta, mutta sitten on käyty myöskin keskustelua paljon siitä, että näistä pätevyysvaatimuksista. Ja tämä on yksi sellainen asia, että itse näen, että siinä meillä ei ole minkäänlaista varaa lähteä lähteä leikkimään, että siellä puhutaan lastensuojelussa, että siellä tarvitaan niin kovan ammattilaisia, siellä tarvitaan kovan luokan osaajia, mutta siellä tarvitaan myöskin monenlaisia ammattilaisia, että se ei tarkoita sitä, että kaiken lastensuojelun ammattilaisten täytyy olla, olla tota noin, korkeakoulututkinnon suorittaneita, mutta silloin kun tehdään päätöksiä, joissa puhutaan esimerkiksi tahdonvastaisista huostaanotoista tai ylipäätään kodin ulkopuolistisista sijoituksista, niin silloin täytyy olla riittävän vahva koulutus siellä taustalla. Ja tämä on se lähtökohta, että josta kyllä me lähdemme sitten liikkeelle. Sosionomeja meillä on valtavan hyviä ammattitaitoisia ja ihan varmasti jokaiselle löytyy lastensuojelun osaltakin se oma, oma, oma tärkeä roolinsa ja paikkansa, mutta nimenomaan nämä tällaiset palvelut, jotka vaativat sitä erityistason osaamista ja puhutaan nyt sitten terveydenhuollon tai sosiaalihuollon näistä Erityistä osaamista vaativista palveluista, niin niissä ei voida lähteä leikkimään sitten näiden pätevyysvaatimusten kanssa suuntaan tai toiseen. No, oikeastaan kolmas asia, minkä nyt pikaisesti tässä teille. Mä Mielellään vastaan kysymyksiin. Jos haluatte, haluatte kysyä, se on aina helpompi, jos teillä on itsellä jotain mielessä, mihin voin, voin sitten antaa jotain ajantasaista tietoa, niin nämä vaikutusarvioinnit, näistä puhutaan nyt todella paljon. Ja nyt on ministeriössä itse asiassa tuossa viikko kaksi sitten, niin, niin olen tehnyt semmoisen päätöksen, että meillä ryhdytään nyt, siis meillä tehdään jokaisen lakiesityksen kohdalla, totta kai tehdään vaikutusarvioinnit, että eihän meiltä nyt lakiesitykset lähde ulos niin, että niitä ei arvioida, mitä, mitä ne käytännössä tarkoittaa. Mutta näen, että Kyllä, kyllä meillä on siellä tehostamisen ja parantamisen varaa ja se tarkoittaa nyt nimenomaan sitä, että, että pitää pystyä tekemään ministeriön sisällä eri osastojen yli, sitä yhteistyötä, että semmoinen poteroajattelu, siitä meidän on päästävä pois. Se ei vaan enää toimi tässä maailmassa, koska väistämättä, jos me tehdään hallituksen esitys, lakiesitys, sillä on hyvin todennäköisesti, ei aina, mutta hyvin todennäköisesti vaikutus johonkin muuhun lainsäädäntöön. Ja sillä taas sitten voi olla vaikutuksia hyvin monenlaisiinkin eri asioihin. Ja itse asiassa tarkoitus on, että myöskin niin laitoksen kuin THL kanssakin niin niin, tuota, tullaan tiivistämään entisestään. Että, että, meidän täytyy semmoinen toimintamalli nyt löytää, että joka on tehokas ja nimenomaan, että joka sitten aidosti, kun me puhutaan vaikutusarvioineista, se myöskin aidosti tarkoittaa sitä, että, että tietysti semmoisia eksakteja vaikutusarviointeja, jotka nyt olisi just me emme pysty välttämättä koskaan tekemään, koska on aina muuttuvia asioita, joille me ei vaan voida mitään. Mutta mitä pidemmälle me pystytään ne ennakoimaan, niin, niin sen, sen, parempi se tietysti on. Ja silloin meidän täytyy käyttää siihen työhön niitä parhaita asiantuntijoita, joita meillä Suomesta löytyy. Ja niitähän kyllä tiedän, että ihan varmasti löytyy. Ja tämä työ on nyt tarkoitus sitten heti tuossa ensi vuoden alussa niin aloittaa sitten ihan tämmöisellä ei, ei sillä tavalla, että, että olisimme luomassa jotain uutta työryhmää, koska niitä, niitä mä vierastan tällaisia virallisia byrokraattisia työryhmiä, vaan että niitä voidaan tehdä monella eri tavalla, että voidaan käydä näitä asioita ja keskustelua yhdessä läpi ja, ja pohtia sitten niitä, niitä ratkaisuja ja vaihtoehtoja siten, että, että silloin meillä ei tule sellaisia tilanteita vastaan, että, että ei olisi pyritty ainakin huomioimaan kaikkia näitä, näitä eri tekijöitä. Mutta tämä nyt tälleen pikaisesti, ja mä pahoittelen, mun ääni on häviämässä. Mä olin eilen Brysselissä, vietin päivän siellä, ja tota, en kyllä siellä nyt kauheasti huutanutkaan, kun ei ollut mitään syytä, mutta, mutta tosiaan noin vähän flunssaa lentomatkat, niin meinaa ääni lähtee. Mutta vastaan mielellään teidän kysymyksiin, ja, ja tota, olen ihan... Kiitollinen, että sain nyt näin pikaisesti edes teitä käydä täällä tervehtimässä, koska aihe on äärettömän tärkeä ja, tää, ja tämä otsikko, vaikka sinun kysymysmerkki, että järjestelmä lapsen puolella, niin se kysymysmerkki pitää saada sieltä pois. Ja se on varmasti meidän kaikkien yhteinen tavoite, että se järjestelmä nimenomaan on lapsen puolella ja perheen puolella ja nuorten puolella. Ja siihen työhön tietysti toivon kaikkia teitä mukaan. Ja hallitus varmasti ja minä mukaan lukien, niin annamme kaiken täyden siihen. Mutta kiitos. Paljon kiitoksia ministerille. Kiitos. Ja meillä on aika tiukka aikataulu, ehkä yhden kysymyksen verran voisi tässä antaa, mutta sen jälkeen me joudutaan jatkamaan tätä, tätä meidän sen. Joo. oikein hyvin että... Joo. No Taitaa olla niin, Onko näin, että kukaan ei halua kysyä mitään. Jatketaan, joo. Mutta varmasti nämä integraatio- ja kärkihankkeeseen liittyvät asiat mietityttää kaikkia. että Kyllä. kysymyksiä varmasti olisi, mutta. Joo, ja ilman muuta, että jos on sellainen tunne, että halutaan järjestää semmoinen tilaisuus sitten, että missä. että Mä olen sen verran sanonut, että olen tavannut nyt tässä syksyn aikana hyvin paljon eri, eri toimijoita, niin järjestöistä kuin eri, eri, eri tota noin, toimijoita. Ja olen mielellään lämpimästi kannustanut tähän työhön mukaan ja on tämmöisiä epävirallisia pyöreän pöydän keskusteluja on ollut ja nämä on minusta sellaisia juuri, että mitä minä haluan, että me mahdollisimman paljon yhdessä järjestetään, koska se kentän ääni on se asiantuntijoiden ääni hyvin monesti, koska siellähän se työ tehdään, että se ei voi olla niin Pitkässä juoksussa, miten se nyt, anteeksi, nyt vaan aika pitkään on mennyt, että ylhäältä päin me ohjaamme hirveän mielellään, mitä alhaalla pitäisi tehdä, kun se pitää olla juuri päinvastoin, että alhaalta ohjataan sinne ylöspäin, että miten asiat pitäisi toteuttaa. Mutta me varmaan palaamme tähän, niin Kiitos hyvä, paljon, hyvä. kiitos. Kiitos ja... teille ja oikein antoisaa päivää. Ja.